Tervehdys katsojat ja mukavaa sunnuntaita täältä Lahden Kärkkäiseltä. Eli tuossa tarkoitus oli vähän lenkkikenkiä etsiä, jos alkaisi lenkkeileen tässä vähän enemmän. Mutta ongelma on se, että 44,5 mun koko, niin eipä löytynyt semmoista. Mä kokeilin muutamia kenkiä, niin joko ne sitten oli hölsky tai puristi liikaa. Että mulla on tuo rintava jalka, niin kyllä on haastetta. Eli ainakaan täältä Lahden Kärkkäiseltä ei löydy kyllä kenkiä, lenkkareita, mutta hyvä valikoima täällä oli kyllä kaiken kaikkiaan, jos on semmoiset normijalat, mutta meikäläinen prinsessa lehnet löytynyt sopivia. Ja jatketaan lenkkareiden etsimistä. Onhan tässä vielä jotain halpisjuttuja, että halpisja pitää muutenkin olla. Oli siellä sitten jotain oikein arvokkaat 160, mutta ne on liikaa kyllä. Katsotaan ehkä Tokmanni tämän jutun kuitenkin ratkaisee tässä kohtaa. Mut joo, siinä olisi kyllä rokseja voisi laittaa jalkaansa. Ehkä mä nekin unohdan nyt. Mut hei, mukavaa sunnuntaipäivä jatkoa kuitenkin ja katsotaan mitä täällä. Tuollahan on muuten tommosetkin kengät, mitkäs noin. Siinä olisi vähän rintavat, 70, oi vitsi kun on kalliit, mutta en tiedä mahtuuko tonne meikäläisen räpylä. Poistoöri tossa. Joo. Tuommoista on oikein helppo vetää jalkaa. 20 tämmöistä. Pitäisikö hän rupeaa lämpeneen näihin? 20. Onko prinsessan kokoja on 4,5 olisi tuolla. Mutta en äsken puolikkaa. 43, 42, 44 olisi tossa. Siinä olisi kyllä. Eihän nää mitkään juoksukengät ole, mutta kokeillaan miten tää istuu jalkaan. Tuo lenkkariosastolle ei oikein. Joo, kyllä näillä kävelee, mutta ei näilläkään juokse. Tätä koko ei täsmää tässäkään. Kevyet kyllä kävelee. Ja helppo laittaa, ei tarvitse noiden nauhojen kanssa. Mut joo, eipä tässä kummempaa jatketa. Kenkien zoomailuita.